Mä kun katsotaan kutipyrättäjän säätänä, tulkaa katsomaan videota tältä yhteisökarttojen parista ja vielä tarkemmin parkour-spiraali. Ja tosiaan, ne jotka ei tiedä mikä tämä mappi on, niin tämä on siis tämmöinen yksi yhteisökartta, joka julkaistiin jossain 2000 sitten, meillä oli vähän vanha jo. Mutta tosiaan tämä on tämmöinen, eli tämä on siis parkour-mappi, täällä mennään tätä parkour-spiraalin muotoista vuorta ylöspäin. Kai se on vuori, en mä tiedä, mutta kumminkin. Niin mä ajattelin, että taas hauska pelata, tai siis oikeastaan mä en ajatellut sitä, vaan tuolla Discordissa mun servulla siellä on sellainen kanava sitä varten, että sinne voi kertoa mulle mitä te haluatte nähdä mun kanavalta, tai peleissä, tai niinku missä tahansa KB-Craftin jutussa, tai mitä niinku haluatte, niinku mulle ideoita, niin sinne voitte ilmoittaa, ja linkki on tuolla deskissä tuonne sinne, joten joo, voitte tulla. Mutta tosiaan, mä luulen, että voitaisiin aloittaa. Mä katsoin äsken näin toimia ollenkaan. Tää nyt on, oikeastaan mä yritin aloittaa tän 1.14, ja nyt tää näyttää paljon hienommat, kun tää no, tekstuurit on nyt vähän ärsyttää, tai niinku hyvin. Mutta tää on 1.12, ja onks mulla kuin resurssipaketti? No, mut kumminkin, se toimii. Okei. Okei, tässä kuuluu joku kiva ääni, te ette kuulla sitä. Mutta ei se oo mikään ihmeellinen. Tää auto, miten tää menee niin vähän alas. Tässä vanhassa versiossa tää kyykky. Mut noni, parkour spiraal. Se alkaa. Joo. Ja tätä tulee tosiaan sitten perjantaisin mun kanavalla varmaan. Luulisin. Joo. Mutta mä luulen, että me voidaan aloittaa. Ja mä oon näköjään, mä oon ollut tässä vähän hidas renderöinti. Mä oon vanhemmassa versiossa, niin täällä on selvästikin hidastettu. Mä en tiedä, onko tää jotenkin sillä, että me tultiin portaalin läpi sitten. Mut joo, lähetään menee. Mä en tiedä, onko mä kauhean hyvä parkkoraja. Mä teen sitä tosi usein, jos mä pelaan mineen, koska mä menen usein tonne Hypixeliin ja siellä niinku vaan parkkoraan. Niinku, ei kuolla, ei kuolla. Jees, mä saatin spam pointti nyt. Time. Tossa tulee paha. Mut joo. Luulen, että vedän tätä. Mä en tiedä. Mä voitais kuvaa tää jotenkin samaan tai pariin kertaan. No, katsotaan. Tai sillä, että mä kuvaan kerralla kaiken, niin sitten mut mulla ei kyllä nyt aikaa ole, että mä kuvaan tän jakson tästä. Ja joo, mut mennään tästä. Tää on ihan kiva alkaa tälleen. Me mennään täältä. Tästä. Tää on vähän ärsyttävä, tommoset on ärsyttävä, missä pitää mennä kulman ympäri tällä. Mut joo, me edistytään ihan kivasti tässä. Mennään tänne. Hyvin, että tää on ei. Mä luulen, että meidän kattis vaan odottaa tässä, mä en tiedä. Kun mä en oikein viittis hyppää tosta, koska sit kun me tipataan lavaa, niin me kuollaan varmasti. Tää ei alkaa. Kauhean hyvin nyt niinku. Pystytäänkö mä tippuun? Ei pysty. Okei, mä pääsin siitä. Ei olisi tarvinnut odottaa. Sitten. Hetkinen. What? What? Toi oli siisti. Tässä on tää aita, niin mä pääsen sen päältä hyppää tuolla. Se onkin ovella. Mä en olisi tajunnut varmaan, tai ne tajusin aika yllättävän nopeasti, mutta joo, mutta se on ihan ovella tommonen systeemi. Mutta joo, mennään tänne. Tää näyttää, että meidän pitäisi mennä tonne, mutta en mä tiedä, tarviiks meidän. Tässä on vähän isompi hyppy. Ei mitään vaikeeta oikein vielä. Suht helppoa. Vähän tossa oli tosiaan siinä äsken, että piti keksiä, miten me mennään. Tässä. Luulen, että varmaan vaan tonne. Mä kyllä haluaisin yhtään hyppää tästä. Tää äästää, kun mä haluaisin vähän tonne suuntaan. Oi vitsi, toi tuntui vaikealta. No, mut kumminkin. Jatketaan.
Ja se näkee tänne portaali, me tullaan niinku takas tähän toiseen maailmaan. Tultiks? Ei oo, ei mitään. Mä ajattelin, että tultiks mitään, mutta ei mitään. Ei mitään, jatketaan sitten tänne. Eikä meidän oikeesti pidä hyppää tonne. Koska se olisi nyt ihan sairaanottavaa. Ei meidän pidä, koska täällä näköjään pääsee. Hetkonen, mä en nyt tajua tätä ollenkaan tässä kohtaa. Pääsis me päästä ainakin tästä. Aa, meidän pitää mennä toiseen suuntaan. Joo, joo, joo. Joo, nyt mä tajusin paljon paremmin tän. Mä menen tähän suuntaan. Ja tuolla on sitten noin portaat. Meillä on nyt mennessä se, että 3 minuuttia tässä. Toi on muuten kiva, mä tiedän. Tismalleen kuinka pitkä tarvii kuvat haitussa liian pitkiä eikä liian lyhyt videot. Tässä mä tiedän myös, mitä mä tehdään tuolla tolleen. Siis tää ei nyt voi olla muuta kuin tämmönen hyppy. Se oli yllättävän helppo. Mä aina ajattelin, että mä oon tosi huono tommosissa. Jos taas muuten uusi versio, niin me pystyttäis vaan mennä ton ali. Nyt mä ymmärrän, miksi se ajanjakaan toimii 1.14 versiossa. Tai joo, ei siinä mitään. Ei kukaan ole sanonut mulle sitä. Tai, no ihan sama. Mut kumminkin, niin aina tästä pitää mennä tästä. Tossa vähän osuu pää kattoon, se on ärsyttävää. Mut joo, jatketaan tänne. Elikkä tästä pitää selvästikin mennä. Ja toi spawn pointti, se on kyllä paras, kun pääsee siihen. Tänne varmaan. Koska miksi ei. Tästä tänne. Sitten tonne. Hetkone. Pitiks meidän tulla tänne, koska... Okei, sit pääsikin ihan hyvin. Miten tää lava on vaan tossa? Mä en nyt ihan oikeesti ymmärrä tätä. Mulla on aina vähän silleen, että jos niinku on tälleen, niin mä en sit, niinku mä alan miettiä silleen, että miten ne on pystynyt tekemään tän tolleen. Niinku. Joo, mutta joo, tohon mä en nyt keksi selitystä, kun siellä on barrierpalkkeita tai mitään. Mut ei tässä mitään. Meidän selvästikin pitää päästä tonne, mutta tässä on aivan selvä tie, että tästä mennään. Joo. Joo, just tälleen, miten mä ajattelinkin. Että sit mennään tänne. Miten mä oon niinku tosi hyvin päässyt feilaamatta nyt? Mä oon niinku yllättävän hyvin osannut parkoura tänään. Okei, tää on ovella tosta, ei heti tajunnut. Siinä voi mennä hetki huomata, mutta mä nyt näin sen heti. Koska, joo. Ei tämmösiä hyppyy, ei. Jos mä feilaan, niin mä feilaan nyt. Tonne. Toi näytti vähän niinku, että... eka niinku kunnon feile tässä. Ei, apu! Nyt meillä on tää ikuisesti kestävä laava, joten... No kuollaan nyt vaan, koska miksei. Tää on vaan paljon helpompaa. Sit päästä kohe laavaa enää tossa. Ja kun me päästään kumminkin tähän samaan kohtaan. Eli sit mennään tästä. Täältä. Tosta... Taas me kuultiin. Joo, no jatketaan ikään tässä. Mitä? Miksi me kuollaan yhtäkkiä? Siis mä sanoin, että tää kohta on se, missä mä niinku feilaan, jos mä feilaan jossain. Ja mä olin oikeassa. Tismalleen oikeassa. Sitten. Nyt varovasti. Nyt mennään. Mä en kyllä todellakaan nyt mekaan varovasti. Tuplasti nime juttu. Mitä tässä käy? Ei! Ei tätä taas. Mä oltiin niin lähellä jo sitä voittoa. No, mutta jatketaan. Jos päästäis tänään tätä netheristä edes pois, niin helpottaisi asioita. Katsotaan nyt, mitä tässä käy, kun